No niin. Rikoskoe 5, Ahjärvi 2. Oh yeah. Vuoksen moottorikoneesta mä edelleenkin. Sponsorina. 7,4 kilometriä pitkä. Eli tää on nyt sama erikoiskoe, mikä aamulla ajettiin erikoiskoe ykkösenä. Asfaltti lähti. Niin. Näin, just sillä. Ei mennä sit vielä ton perässä. Niin, kun siinä on kakkonen välissä. Kyllä. Onko mitään muistikuvia aamulta tästä? Aika vähän, mutta. En tiedä, tulisiko niitä tuossa sitten jostain paikasta muistaa pätkiä. Pieniä muistoja ilmaantuu. Niin. Jotenkin hirmu vaikea, kun keskittyy vaan siihen hetkeen, niin ei niinku jää. Tuohon kovalevylle. Niin se on. Ellei ne jostain alitajunnasta sit pompsaha. Niin, en tiedä. Aika paljon tässä ratin takana kyllä tekee alitajuntaisia juttuja, että... Niin. Tulisiko se sit jostain selkärangasta? Kyllä. Jännä nähdä. Niin. Tuo vaan myrkkyä tuo lähtö, ettei tää saa porsittua. Niin se. Ei oikein tossa asfaltilla uskalla sellainen potkasta niin sanotusti ei, liikkeelle. Ei, täällä pitää mikkahanilla kytkymillä liirata se liikkeelle ja sitten jos se jäis vetoalueelle, niin se lähtis, mutta... Niin. Terve. Hankalaa. Sitähän se on. Tuo ykkönen on niinku liian pitkä tuohon asfaltilla lähtemiseen. Niin on. Kyllä. En tiedä miten ne joissain autossa, kun nehän saattaa lähteä niin kuin normaalilla ja suoraan kakkosvaihteella. Niin. Et silloinhan varmaan asfaltin lähtöä ykkönen on aika passeli, että saat sen nyt käytettyä liikkeelle. Kyllä. Joo, se vois olla. Joo, ja kun osaa lähteä ihan renkaat sutien tosta noin. Niin, kyllä se. Se on aika ronskisti. Kyllä. Ruutata kytki ylös. Voi mennä. Sehän se vähän on, kun tälleen oikein voi tehdä silleen. Niin, kyllä. Se oli silloin kerran, missä rallissa me oltiin, kun lähössä läksin silleen, että potkasin kytkimellä sen liikkeelle, niin meni tukitanko ensin poikki. Ja sitten kun ajettiin sitä nosturille sitten, niin viisi hammasta, kun sitä perävälityksestä lähti niin kuin kerralla irti. Niin. Pelkästään siirtäessä, että niin. Mä luulen, että se on hajonnut silloin siinä potkasemisessa. Kyllä. Justiinsa siinä, kun se on kääntänyt. Hampaat irti. Joo, se on mahdollista, että se tekee semmosen tempun. Varmaan taas odotteluminuutti.
odottavan aika on pitkä. Kyllä. Lähtöviivalla varsinkin. Tää on kyllä. Jossain tilanteessa se minuutti menee aika äkkiäkin. Niin, kyllä. Seuraavilla sitten matka. Kiitos. Sekunti. Viistoista. Viis. Neljä, kolme, kaksi, yksi. Mene. Sieltä vähän lähtee vasenta. Ja valtionmerkki mutkia vasen. Nyppyjä lähteekö tää oikealle? Ja vasen alas. Ja oikealle meneekö loivaa? Ja oikeeta, oikeeta ja heti vasenta. Keventää. Ja oikealle. Ja vasemmalle keventää. Aika mokia reikiä on. On joo. Ja vasenta lähtee. Ja oikealle tuolla valtion merkillä. Ja oikeeta loiva. Vasen. Ja vasenta. Ja oikeeta loivaa. Ja vasenta loivaa. Ja oikealle ylös. Ja nypyltä vielä voi mennä ja vasenta. Ja huomio nypyltä oikea. Valtion merkkikin jo siinä. Ja vasenta siitä. Huomio merkki vasen kaiteen. Siinä tulee vasen ja kaiteen. Ja ennakkomerkki 90 vasen tuolla alalla. Sinne vaan, sinne vaan. Ja vasenta loivaa. Ja voi mennä, voi mennä. Valtion merkki, mutkia. Eli oikealle lähtee tuolla. Ja vasenta siitä. Ja nypyn jälkeen vähän matkaa ja oikealle. Ja oikeeta kääntää. Ja vasemmalle valtion merkki. Ja voi mennä. Ja oikealle kääntää nypyn. Ja nypyltä oikealle vähän. Ja oikealle. Ja vasemmalle. Ei oo paha. Ja vasemmalle tuolta. Anna mennä. Ja valtion merkki mutkia. Ja oikealle tuolta vielä vähän enemmän ehkä. Ja vasemmalle loivempi. Vähän oikealle heti vasenta. Ja tuolta vasemmalle lähtee. Ja heti suoraan, joo. Ja sieltä vähän ja oikealle. Ja vasenta vähän tiukempi. Ja se tarkkana. Ja vasenta.
Ja vasenta siihen. Anna mennä vaan. Ja vasenta, kamperia sinne vaan. Ja oikealle, samanlaista. Ja voi mennä. Ja sieltä vähän oikealle. Ja vasemmalle ylös. Ja oikealle vähän tiukempi. Ja voi mennä. Ja ennakkomerkki tuolla kääntyy 90, okei. Okay. Ja valtionmerkki vasemmalle. Ja sieltä oikealle loivaa. Ja maali, ennakkomerkki. Ja sieltä maali. 4.44. Jonkun verran lähti ajasta pois. Varma. Ainakin tuntui siltä. No 4.44. Paljos meillä oli? Eikö ollut jotain 5.06? Oliks? Varmaan, en muista. Ihan hyvin tuli. Joo. No. Ihan hyvä atakki. No. Kivaa. Se on mentävä silloin kun meno maistuu. Yes. Se on kivaa. Kyllä. Nyt on masalla hiki. Onko? Tää vaan pysähtyy uskomattomasti. Oota. Vaan antaa mennä. Jarru. Voi mennä. Kyllä, hyvin ottaa kyllä. Täytyy kyllä sanoa. Ja oikein. Joo. Joo, nyt oli kyllä ihan semmoista ronskiolosta meininkiä oli kyllä. Nyt oli jo niinku semmoista, että nyt mennään eikä meinata. Joo. No. Ihan jees kyllä. Hyvä. Jes, hauskaa. Tää on kyllä, tää on kyllä hauskaa. Oh. Ei mitään, vielä yksi jäljellä. Vielä hymyilyttää. Niin, kyllä.